No niin, oikein hyvää joulukuuta. Se on sitten webinaarin aika. Ensimmäinen päivä joulukuuta, kello on suurin piirtein 14 ja ruvetaan käymään vähän läpi meidän viikko webinaaria. En osaa sanoa, onko tämä vuoden viimeinen webinaari, mutta hyvinkin lähellä on. Joku kysyi jossain vaiheessa, kuinka monta webinaaria me pidetään vuodessa, niin olisiko niitä semmoinen 450, lähes joka viikko on ollut aktiiviaikana ja näin päin pois. Ja näissä on ollut yli 2000 ihmistä tämän vuoden aikana, 2016 aikana, että se on sinällään ihan mukava juttu. Tänään me puhutaan tämmöisestä asiasta kuin asiakastarinat, referenssikuvaukset ja bottom of funnel sisältö. Eli sillä mennään tämän päivän webinaarin läpi. Mun nimi on Jani Aaltonen, Sales Communications, ja siinä on sitten vähän muuta meidän porukkaa. Nyt kävi niin hassusti, että meidät valittiin Bostonissa vuoden HubSpot-kumppaniksi, joka tuli vähän niin kuin täysin puskista meille mä vastaan, Jaakko, sulle ihan kohta tuohon kysymykseen, koska toi on todella mielenkiintoinen. Hei, sellainen juttu, että joo, meidät valittiin 2016 HubSpot-kumppaniksi Bostonissa Inbound-messuilla, ja semmoista perspektiiviä vähän tuohon, että me ollaan EMEA-alueen niin kuin Partner of the Year. Meidän alueella on noin 1800 partneria, että siitä voi laskea sitten, että kuinka terävä se kärki on, ja Suomeen tuli toinenkin palkinto Advanced B2B:lle, ja se oli tosi hieno juttu. Me suomalaiset ollaan niin kuin helvetin kovia tässä hommassa, se täytyy sanoa. Anteeksi, mä kiroilen, mutta se on niin kuin tehosana ja tehokeino, mutta sillä nostetaan sitä pointtia siinä, että se on tosi hieno juttu. Tuossa kuvassa on HubSpotin tiimiä ja meikäläisiä ja HubSpotin toimaria, tuijotetaan kuviota. Jaakko kysyy, muuten kysykää tosi paljon tuolta meidän chat-paneelista erilaisia kysymyksiä. Heti kun tulee mieleen, niin mä vastaan sitten. Milläs prosentilla teillä tulee kauppaa webinaareista? En osaa sanoa, ei ole mitattu. Mutta se ei mene sillä tavalla, että millä prosentilla tulee kauppaa, kun mä laitan blogikirjoituksen tai teen webinaarin. Nyt täytyy katsoa sitä kokonaisuutta, se on niin kuin oleellista. Mä tiedän, että siellä on hymiö, mutta se pointti on se, että jos me ruvetaan laskemaan roita, niin kuin jokaiselle tekemiselle se on mahdollista, mutta se hämärtää meidän juttuja. Me pitää laskea roita sille kokonaisuudelle, eli myynnin ja markkinoinnin kokonaisinvestoinneilla ja katsoa, kuinka paljon me siitä saadaan läpi. 8-12% konversioista yrityksistä tulee kauppaan. Se on niin kuin se. Ja kaikki nämä webinaarit, ladattavat materiaalit, kaikki tämän tyyppiset, niin se tähtää siihen, että saadaan mahdollisimman paljon konversioita. 2-4% tulee visitistä konversioita, eli 1000 kohden 20-40. Sillä setillä mennään. Meidän liiketoiminta kasvaa tänä vuonna 25-30% suhteessa viime vuoteen. HubSpot kokonaisuudessaan, jota me edustetaan, joka on yksi meidän niin kuin palvelusegmenteissä, kasvaa EMEA-alueella 80% vuonna 2016, globaalisti noin 50%, yhtiön markkinavaluaatio 1,3 miljardia. Et siitä voidaan lähteä niin kuin laskemaan silleen, että meillä on niin kuin todella loistava kasvu tässä kaikilla päällä, ja se johtuu oikeastaan siitä, että tällä hetkellä automatisoidaan yritysten markkinoinnin prosesseja. Vastaava homma kävi 20 vuotta sitten, kun ruvettiin automatisoimaan yritysten myyntiprosesseja, tuomaan CRM:iä ja tämän tyyppisiä asioita. Niin nyt tässä on niin kuin markkinoinnilla sama homma kysymyksenä. Toivottavasti Jaakko toi vastasi sun kysymykseen ja tällä tavalla. Joo, me ollaan tosiaan niin kuin HubSpotin Platina-partneri Suomessa. Semmoinen pieni mainos tässä, että meillä on tällä hetkellä menossa tuommoisessa palvelussa kuin valmenna.fi Inbound 2.0, Inbound markkinointi 2.0 verkkokurssi. Mene sinne, käy katsomassa, ilmoittaudu mukaan, ehtii hyvin vielä. Siellä on ensimmäinen webinaari pidetty ja siellä on noin 16 tuntia erilaista videomateriaalia, tehtäviä, inbound-markkinointia. Sä voit käyttää sun yrityksen verkkoa, mitä tahansa verkkosivua ja opiskella inbound-markkinointia sillä tavalla, kun me sitä tehdään. Yes. Hyvä. Me oltiin viime viikolla Dublinissa, tuossa on meidän porukkaa, suomalaisia asiakkaita vietiin sinne opettelee inbound ja inbound-markkinointia. Meillä oli erittäin hauska reissu, on tosi paljon tullut kyselyitä siitä, että koska me järjestetään seuraava kerta, ja mä en tiedä, sitä päivää ei ole päätetty, mutta sen verran hyvät palautteet tuli, että ihan varmasti järjestetään seuraava kerta 2017 vuoden joko keväällä tai sitten syksyllä, katsotaan vähän, että millainen kysyntä oli, mutta meillä oli 2 päivää siellä niin kuin
36 tuntia, yli 10 luentoa ja tehtiin erilaisia tehtäviä ja opiskeltiin sitten suomalaisten kanssa sitä, että kuinka tätä hommaa niin kuin tehdään oikeaoppisesti. Meillä on tarjous päällä, otat HubSpotin käyttöön nyt 31.12. asti, saat teknisen setupin kaupan päälle, eli me autetaan sut alkuun noin niin kuin tekniseltä puolelta siinä tekemisessä. Se on ihan hauska systeemi, laita viesti, jos tämä homma kiinnostaa. Hyvä, otetaan ensimmäinen polli, katsotaan vähän, että ketä meitä on paikalla tänään, ja katsotaan, tuolta mä saan tuon näkyville tuon GoToMeeting-paneelin jostakin. Me päästään näyttää ensimmäinen polli, ja vastaa tuohon kysymykseen, ketä paikalla, mikä seuraavista kuvaa sua parhaiten, niin päästään sitten vähän katsoa, että minkä tyyppinen yleisö meillä on tänään paikalla. Jos joku miettii, kuinka paljon näitä ihmisiä tulee webinaareihin, niin se on semmoinen 55-75% yleensä ilmoittautuneista saapuu paikalle. Sitten jos sun kutsuprosessi on niin kuin pitkä, se on kuukauden 3 viikon kutsuprosessi, niin nostaa sitä prosessia. Nopeasti tehdyt webinaarit sitten saattaa aiheuttaa ilmoittautumista, koska jos ihmisten kalenterit on täynnä, he aina kerkeä paikalle. Hyvä puoli tässä hommassahan on se, että nämä kaikki nauhoitetaan ja kaikki saa sitten nauhoitteen sen jälkeen. Loistavaa, pistä pollin kiinni, 95% on äänestänyt, mä laskin 3, 1, 2, 3 ja box. Näin, ja tuommoinen porukka meillä on paikalla. 92% on markkinoinnin ammattilaisia, sitten 8% on markkinointijohtajia. Kiva, kun sä oot paikalla. Tämä aihe koskettaa markkinointia niin kuin todella paljon. Eli yes, agenda meillä on seuraavanlainen. Eli katsotaan vähän, että oikea sisältö oikeaan aikaan, mitä me tarkoitetaan tämmöisellä asialla kuin bottom of funnel sisältö ylipäätään. Jos puhutaan vähän tuommoisesta asiasta kuin referenssitarina, mitä se rakenne tarkoittaa, missä kaikkia referenssitarinoita voi hyödyntää ja miten sä rakennat lead nurturing prosessia, joka toimii. Annetaan semmoisella niin kuin isolla kuvalla tuommoisia yleisiä päteviä neuvoja. Ja tosiaan, jos tulee kysyttävää, niin heitä tuohon chattiboksiin, kysymysboksiin, GoToWebinar-paneeliin, niin mä vastaan sitten siihen. Yes. Mikä on oikea sisältö oikeaan aikaan? Mitä tarkoittaa bottom of funnel sisällöt? Me voidaan ajatella tätä meidän myyntisuppiloa prosessina, tai myyntiprosessia suppilona, sanotaanko näin päin, niin se on järkevämpi se lause, eli myyntiprosessi on suppilo. No ihan samalla tavalla meidän sisällön tuotantoprosessikin pitäisi olla suppilo. Ja se suppilo oikeastaan menee sillä tavalla, että siellä on ensimmäisellä vaiheella tämmöinen asia kuin top of funnel, jonka tehtävä on tuoda ihmisiä sivustolle. Se on sisältölaji. No niitä voi olla sitten niin kuin erilaisia. Siellä voi olla blogeja, siellä voi olla sosiaalista mediaa, siellä on hakukoneoptimointi, siellä on mainontaa, siellä on erilaisia tämmöisiä sisältölajeja, jonka tehtävä on tuoda porukkaa sisälle. Täällä yleensä vastataan kysymykseen, miksi joku asia on merkityksellinen. Mä sanoisin näin, että top of funnel tehtävän sisältö on auttaa ihmisiä ymmärtää heidän ongelma, kouluttaa, auttaa heitä tajumaan mahdollisuus, joka heillä on, millä tavalla pääsee siihen mahdollisuuteen käsiksi, tämän tyyppisiä juttuja. Joo. No sitten kun me saadaan se porukka sinne meidän sivustolle, asiakkaat ostoprosessi siinä vaiheessa ymmärtää, että hyvä juttu, että mun ongelma on tämä, mun mahdollisuus on tämä, niin sitten seuraava kuvio on sitten se, että meidän pitäisi konvertoida liideiksi. Ja sitten siellä yleensä käydään läpi sellaisia asioita, että kuinka tämä sun ongelma tai mahdollisuus ratkaistaan, tai kuinka sä pääset käsiksi tähän mahdollisuuteen ja tällä tavalla. Eli top of funnel tuo porukan saitille, middle of funnel konvertoi. Nyt kun me katsotaan suomalaisia verkkosivuja, niin se on täynnä seuraavaa sisältöä, jonka nimi on top of funnel, eli mitä sun pitää tehdä. Siellä on tuotteet, siellä on palvelut, siellä on referenssit, siellä on kaikennäköinen tämän tyyppinen. Ne yleensä kertoo meistä, me kertoo yrityksestä. Mutta jos me halutaan meidän asiakkaita palvella tehokkaasti, niin meidän pitää ensin avata se asiakkaan ongelma ja haaste, joka hänellä on. Ja sitten vasta, kun hän ymmärtää sen haasteen ongelman, hän ymmärtää kuinka se ratkaistaan, niin siinä on meidän paikka kertoa, että me ollaan se paras ratkaisija. Eli yleensä meiltä puuttuu tosi paljon top of funnelia tai middle of funnelia.
No nyt kun on tämmöinen bloggauspuumi ja sisältömarkkinointipuumi käytössä, kaikki blokkaa, Jussi blokkaa, Pirkko blokkaa, naapuri blokkaa, kaikki blokkaa, niin syntyy semmoinen mielenkiintoinen tilanne, että maailma täyttyy tuosta top of funnelista, eli erilaisia asioita. Mutta ilman middle of funnelia niin me ei saada kiinni sitä kysyntää. Me saatetaan kasvattaa saittitrafikkia, mutta me puuttuu konversiot. Ja niin kuin tuossa kun Jaakon kysymys oli, kuinka paljon saadaan webinaareista asiakkaita, ja me sanoin, että 8-12% tulee kaikista liideistä asiakkaiksi, niin silloin niin kuin tilanne on se, että 2-4% pitäisi saada konversioita tuosta verkkotrafiikista. Joo, eli uusia ihmisiä. Konversio tarkoittaa siis uutta ihmistä, uutta henkilöä, uutta nimeä. Jos sulla on 1000, niin se on 20-40. Ja bottom funnel sitten, mistä tämä webinaari kertoo, niin olisi tarkoitus vahvistaa sitä ostamista. Mä ymmärrän, mikä on ongelma. Mä ymmärrän, kuinka se ratkaistaan. Se kysymys on, että mun pitää ymmärtää vielä, että mä ostan sen sulta. 9-10 ihmisestä tutkii verkosta arvioita ennen kuin tekee päätöksen. Siis ajattele, 90% koko jengistä tekee vertailuja ja hakee tietoa, että kuin joku asia toimii. Sen takia tämä bottom of funnel sisältö on hirveän tärkeä. Joo, mä tiedän, sunkin sivut on täynnä sua ittees, sun maailmaa ja näin päin pois. Mutta meidän pitäisi saada vertailu, meidän pitäisi saada objektiivista sisältöä sille asiakkaalle. No, siinä sitten referenssikeissit on, mä sanoisin, että tosi tärkeä, varmaan yksi tärkeimpiä kanavia. Että jos me saadaan meidän asiakkaat suosittelemaan meitä, niin ei meidän paljon tarvitse muuta markkinointia sit oikeastaan tehdäkään siinä tilanteessa, kun ollaan valintatilanteessa. Koska silloin kaikki me tiedetään, että jos me halutaan jotain, niin me kysytään jotain kaverilta, että mistä jotain asiaa saa tai kuka tekee jonkun asian hyvin. Ja mä muuten haluaisin ostaa ne Snapchatin uudet lasit, että jos joku tietää, että mistä niitä saa, kun siellä on hirveän hieno markkinointikampanja, laittakaa mulle viestiä, niin mä ostan heti sellaiset. Tässä on muuten tämmöinen suosittelukuvio, että jos tiedät, niin suosittele Janille. Okei, me suositellaan mainostoimistoja, me suositellaan asianajotoimistoja, me suositellaan softaa, me suositellaan kaikennäköistä. Nyt kun markkinoinnin automaatiota suositellaan tai ostetaan hirveän paljon, niin kaikki kuhisee tuolla, mikä on paras, mitä mun pitäisi tehdä ja näin päin. CRM sama juttu, sunkin toimialalla, mistä mä saan parhaan autoliisin, mikä auto mun pitäisi ostaa, kuka on paras yritysjuristi, kuka hoitaa mun avioeron, kuka hoitaa minkä, kuka hoitaa tämän. Eikö niin? Eli silloin kun me tuotetaan tätä sisältöä, niin me vahvistetaan, me ollaan mukana siinä asiakkaan valintapäätöksessä. No sitten asia on se, että ketä me otetaan mukaan, kun me mietitään sitä top of funnel sisältöä, niin ketä me tarvitaan siihen. Ja referenssikeisit on maailman vanhin, niitä tehdään ihan liian vähän tällä hetkellä. Niitä voisi tehdä semmoinen, jos sulla on semmoinen pieni yritys, niin ehkä kerran kuukaudessa, kerran kvartterissa, 2 kertaa kvartterissa tämmöisellä setillä, että sä saisit semmoinen 6-4. Sulla on vähän isompi yritys, on useita asiakkaita, niin sä voisit tehdä vaikka kerran viikossa yhden asiakaskeissin. Ja sitten rullata niitä sitten liveksi tuolla sun verkossa, sosiaalisessa mediassa ja joka paikassa. Mutta kaikki lähtee siitä, että sä valitset oikein haastateltavan, ja tässä on muutamia semmoisia hyviä ohjenuoria, että kuka täällä tietää eniten siitä keissistä, mistä on kysymys, kenellä on eniten tietoa susta, teidän välisestä suhteesta, kenellä on eniten tietoa niistä tuloksista, joita se teidän tekeminen on. Sitten voidaan ajatella, että tunnetut yritykset, brändiarvo, se on hyvä. Toimialat on hyvä, jos sulla on paljon asiakkaita, niin segmentoida toimialoittaa niitä erilaisia keissejä, erilaisia haastateltavia. Sitten on semmoisia yllättävät keissit, että jos joku on, saataisiin sille lukijalle sille, että oho, että enpä olisi uskonut, että tuommoistakin voidaan saada aikaiseksi, niin sellaiset jutut, jotta ihmiset näkee, että vaikeillakin toimialoilla saadaan aikaiseksi asioita. Mehän monta kertaa aina halutaan se meidän toimiala, siis oletteko tehnyt meidän toimialalle jotakin, se on se kysymys. Eli niitä sitten mukaan. Sitten on tämmöinen kohderyhmä kuin vaihtajat, siis, jotka vaihtaa siis toisesta palvelutarjoajasta toiseen. Niin se on niin kuin mielenkiintoinen kohderyhmä. Että mitä tapahtuu, kun vaihdetaan? Jos sulla on vaikka CRM, mitä sä myyt, ja porukka vaihtaa jostain toisesta CRM, niin se on toisesta CRM sun CRM, niin se on loistava keissi tehdä
esimerkkiä, että mitä tapahtuu, kun Dynamicsista vaihdetaan Salesforceen tai Salesforcesta vaihdetaan Dynamicsiin tai jotakin tämän tyyppistä. Hyvä. Eli se vaihtajat on hyvä. No sitten on ensikertalaiset on yksi hyvä, että sellaiset, joille ei ole aikaisemmin ollut tätä palvelua tai tuotetta, ne ostaa sen ensimmäisen kerran, niin mitä siinä tilanteessa tapahtuu? Sitten on tämmöinen ryhmä kuin isot haasteet ja suuret tulokset, eli tämmöiset niin kuin sankaritarinat, nehän toimii loistavasti. Niitä voi niin kuin pähkäillä. Eli se olisi oikeastaan niin kuin lähtökohtana se, että gruupataan niitä nykyisiä asiakkaita niin kuin erilaisiin ryhmiin ja katsotaan, että mistä me saataisiin sitten erilaisia keissejä. Sitten näitä voisi esimerkiksi sitten viedä sinne omille verkkosivuille tai YouTubeen tai sosiaaliseen mediaan omiksi kategoriaaksi, että katso, että tässä on kaikki B2B-palvelualalta, tai tässä on kaikki kuluttajatuoteyritykset, jotka tekee. Tässä on niin kuin suuret onnistumiset, ja tässä on toisesta Ingmanin jäätelöstä Valion jäätelön vaihtajat, ja sekin toimii sun alalla. Sehän on muuten semmoinen vapaudun vankilasta kortti, kun ei B2B-markkinoiden tarvitse tehdä mitään, on se, että kun se sanoo, että tämä on meidän toimiala on niin erilainen kuin kaikki muut, niin silloinhan sen ei tarvitse ajatella enää, vaan se voi olla jatkaa sitä tekemättömyyttään siellä. No, pieni provokaatio, mutta sä ymmärrät kuitenkin pointin, että jokaisella toimialalla on vaihtajia, jokaisella toimialalla on ensikertalaisia, jokaisella toimialalla on muita toimialoja, eikö näin, ja tälleen. No niin, hyvä, mutta mennään eteenpäin. Sitten yksi semmoinen ajatus on se, että mistä me saadaan niitä aiheita, koska meidän kannattaisi ottaa aina jotain niin kuin näkökulmaa siihen, jotta se olisi mahdollisimman relevantti se keissi, koska sitten jos se on niin kuin maailmaa syleilevä, että sä nyt vaan satut olemaan hyvä yritys tai hyvä organisaatio, niin se ei ole niin kuin kauhean kiinnostava ehkä kaikkien mielestä, vaan pitäisi saada osumaan se oikein sit siihen kohderyhmään. Yksi semmoinen asia on se, että kysyy myynniltä, pitää myynnin niin kuin, herkällä tässä jutussa. Sisältömarkkinointiin muutenkin he kuuluu oikeasti se, että kaikki kysymykset, mitä asiakas kysyy, niin meidän pitäisi saada sinne tuotantoon. Ei me tarvita mitään toimitusneuvostoja tai tämmöisiä kokouksia hirveän paljon, kun yksinkertaisesti niin kun asiakkaat kysyy, me vastataan ja myyjät tietää, mitä ne kysyy. Eli se voi olla yksi semmoinen hyvä lähde, mistä lähdetään miettimään. No sitten on sun asiakaspalvelu, eikö niin? Mitä sun asiakaspalvelussa kysytään, mitä sieltä tulee, sun chatti, mikä on sun chattilogi, millaisiin kysymyksiin he haluaa vastauksia, nämä on hyvä siirtää sitten sinne referenssikeissiin. Ja sitten myös sosiaalinen media, eli mitä sosiaalisessa mediassa puhutaan, mikä sun alalla kiinnostaa, mikä on trendi, erilaiset grupit, ryhmät, tämän tyyppiset asiat on tosi tärkeitä, erilaiset yhteisöt, mistä puhutaan ja näin päin pois. Tapahtumat, nyt on slussi päällä, mistä siellä puhutaan, mikä on pinnalla juuri nyt tapahtumissa, ketä siellä on puhumassa, mitä siellä pohditaan, tämän tyyppisiä asioita. Sitten sä voit miettiä niin kuin referenssikeissien kannalta, että hei, että voisiko mä ottaa mukaan näitä tiettyjä aiheita yhdessä meidän asiakkaiden kanssa. Joo. Tässä on muutamia aiheita, mistä saadaan ideoita referenssikeisseihin. Eli ihan sieltä omasta tekemisestä se nyt on oikeastaan se peruskuvio. Hyvä. No sitten jos ajatellaan se, että millainen on hyvän referenssitarinan rakenne, eli mikä siellä toimii, tai miten se kannattaa rakentaa, niin mä sanoisin, että ihan tosi tärkeää on rakentaa prosessi siihen niin kuin referenssitarinoiden tekemiseen, koska se, kun sä oot hyvin suunnitellut sen prosessin, niin sitten sä voit vaan monistaa sitä. Varsinkin, jos sä teet useita keissejä liukuhihnalta, niin se on hyvä, että ne kaikki on prosessinomaisesti mietitty. Sitten jos sä käytät jotain ulkopuolista, niin se on hyvä, että sulla on prosessi, koska silloin sä voit sanoa sille ulkopuoliselle tekijälle, että tässä on tämä keissi, tälleen me tehdään, hoida tämä. Mitä paremmin sä oot itse suunnitellut sen prosessin, niin sen parempi. Tässä on ihan esimerkki semmoisesta prosessista. Tämä on aika geneerinen, mutta sä voit ottaa tästä se, mikä toimii, jättää pois se, mikä ei toimi, ja lisätä sitten sen sun oman ajatuksen siitä, että miten sä haluat, että sun bisneksissä halutaan niin kuin asiat tehdä. Ensimmäinen asia, että ketä me kutsutaan. On mietittävä aina se, että millaisia brändejä se lista, onko ne vaihtajia, onko ne ensikertalaisia, onko ne toimialoja, kuka siellä on, kuka titteli me halutaan sinne,
Se ei aina tarvitse olla toimitusjohtaja, se voi olla joskus toimialajohtaja, se voi olla joskus ihan ihminen, joka tekee sitä työtä, johon sun tuotteet, palvelu vaikuttaa, se voi olla joku muu, tai se voi olla heidän asiakas, heidän omakin asiakas, eli tämän tyyppisellä setillä voi niin kuin ajatella. No sitten se, että miten me kutsutaan nämä ihmiset, lähetetäänkö me kirje, kuka kutsuu, lähteekö meiltä toimitusjohtaja, meidän myyntijohtaja, johtoryhmän jäsen kysymään, kysytäänkö me itse? Jos meillä on paljon transaktioita ja me ollaan siellä tiskillä ja meillä on kuluttajakauppaa, niin mehän voidaan itsekin kysyä siitä, kun meillä on mietittynä se prosessi valmiiksi, miten me kutsutaan. No mitä me kysytään aina jokaisessa referenssikeisissä, niin sekin on hyvä miettiä, että me ei tarvitse niin kuin joka kerta keksiä sitä pyörää uudestaan, siinä prosessissa tulee liian raskas, silloin ne jää tekemättä. Ja miten me otetaan asiakas mukaan, miten me briefataan se asiakas, tämän tyyppisiä asioita ja minkälainen asiakas on tai ketä kutsutaan. Et monta kertaa voi olla järkevää, että sitä vähän briefataan, että mitä kannattaa vastata ja sitten vähän pohditte, että miten se asiakaskin saa itse tästä hommasta jotakin irti, että hän voi käyttää sitä myös omassa markkinoinnissaan ja sitten se, että kuinka hän voisi jakaa sitä keissiä sitten omassa sosiaalisessa mediassa. Eli mitä enemmän hän on motivoitunut siihen tekemiseen, niin sen enemmän porukka sitten jakaa somessa, että saadaan sille keissille peittoa. Sitten on se, että miten kirjoitetaan, miten tämä lähdetään niin kuin tekemään, millä tyylillä sun keissit tehdään, että onko se niin kuin tämmöisiä korkean profiilin keissejä, onko se vähän rennompia, millaisia ne sun asiakkaat on, näin päin pois, niin se on myös tärkeää. No sitten jos kuvataan, niin miten me kuvataanko me yhdellä kameralla, kuvataanko me kahdella kameralla, miten me otetaan ääni huomioon siinä jutussa, miten valaistus, missä kuvataan, eikö näin, kuinka pitkä siitä pitää tulla, paljon varataan edittiaikaa, miten me hyväksytetään asiakkaalla se keissi, eli onko se mukana siinä tuotantovaiheessa itse vai toimitetaanko me valmis keissi ja hyväksytetään se. Mä suosisin semmoista ketterää vaihtoehtoa, että pidetään niin kuin loopissa, että kun teksti on kirjoitettu, niin nopea hyväksyntä ja sitten eteenpäin, kun video on kuvattu, niin nopea hyväksyntä ja sitten niin kuin eteenpäin. Että pidetään se asiakas siinä mukana. Ja sitten se, että miten me jaellaan nämä keissit, tämäkin on hyvä miettiä, että mikä on meidän keissien jakelu. Paraanko me meidän verkkosivuille, jaetaanko me sosiaalisessa mediassa, lähetetäänkö me sähköposti, pidetäänkö me webinaari, kutsutaanko me asiakas sinne tapahtumaan osaksi, annetaanko me myynnille, miten me niin kuin jaellaan. Nämä kaikki olisi hyvä miettiä, jotta me saataisiin mahdollisimman hyvä teho irti. Et samalla kun me käytetään meidän asiakkaiden aikaa ja käytetään sitä meidän asiakkaiden onnistumista ja meidän onnistumista yhdessä, niin jotta se olisi mahdollisimman pro ja ammattimainen, niin hyvin valmisteltu on hyvin tehty. Sitten on hyvä valmistella nämä hyvät kysymykset. Niitä on tuolla verkko täynnä, että jos laittaa Customer Success Story Questions ja tämän tyyppisiä, niin tuonne Googleen, niin kyllä sieltä tulee niin kuin runsauden pula tulee. Mutta tässä on nyt muutamia semmoisia kysymyksiä, mitä voisi esimerkiksi kysyä, että mikä yritys X on, mitä se tekee, miten hänen haasteet ratkaistiin, millaisia ratkaisuja oli aiemmin käytössä, että mikä oli se tila ennen tätä nykyistä tilaa tai sitä tilaa, jota halutaan niin kuin kuvata. Mitkä oli keskellä ongelmat ja haasteet, se on mielenkiintoinen asia, ja mitkä oli ensisijaisia asioita, joihin uutta ratkaisua lähdettiin hakemaan. Se on myös mielenkiintoista. Mikä on isoin asia, miksi lähdettiin kokeilemaan jotain uutta, mikä oli se, niin kuin se driveri siellä, mikä muutti. Millaisia tavoitteita oli, mihin pyrittiin, päästiinkö niihin tavoitteisiin, minkä takia valittiin juuri yritys X ja heidän tarjoamansa palveluratkaisu, että minkä takia meidät valittiin, mikä oli se syy, ja sitten antaa sen asiakkaan itse rehellisesti rennosti vastata. Harkittiinko muita vaihtoehtoja? Varmaan harkittiin, eikö niin? Miten se käynnistettiin se projekti, mitä käytännössä tehtiin, miten se projekti eteni, oliko siinä jotain keskeistä, mitä vaan sun yritys pystyi tarjoamaan, eikö näin? Saavutettiinko kustannussäästöjä, jos saavutettiin? Miten aiemmat haasteet, ongelmat ratkaisivat uudessa järjestelmässä, uudessa maailmassa, miten ratkaisu on näkynyt käytännössä, eikö niin? Ratkaisun tekniset toteutukset, kuinka, minkälaisia, miten, ne on aina hyviä kysymyksiä. Mikä oli parasta tässä uudessa ratkaisussa, joka otettiin verrattuna siihen vanhaan, ja miten se on vaikuttanut työn kulkuihin, työhön, työn tekemiseen, asiakasprosesseihin, työn tehokkuuteen, miten se auttoi keskeisissä ongelmissa ja millaisia tuloksia saatiin. Ja miksi sinä asiakkaana suosittelisit jotakin yritystä heidän tarjoamia ratkaisuja muille organisaatioille. Niin tällaiset kysymykset on niin kuin mielenkiintoisia. Tuossa on nyt muutamia esimerkkejä, mutta
sä ota siitä hyvä lista, sä saat tämän matskun tämän jälkeen ja muodosta oma. Mutta oleellista se on se, että sulla on se prosessi siellä, niin että kun sä käynnistät sen sun asiakasreferenssi, bottom of funnel jutun, niin sulla on prosessi siellä. Kaikki tietää, mitä ne tekee, ja silloin se oikeastaan sen sun aika menee niin kuin ihmisten haastatteluaikojen sopimiseen, koska sulla on selkeä prosessi siellä, että kuinka sä kutsut ja näin. No sitten tullaan tähän haastattelutilanteeseen. Me suositellaan aina, että kuvaa se video. 50% kaikesta sisällöstä 2017 pitäisi olla videota. Eli se kirjoitettu teksti on tärkeää hakukoneiden ja muiden kannalta, mutta se juttu kyllä rupeaa meneen niin, että videoiden määrä kasvaa. Ja seuraa ihan omaa sosiaalisen median feediä ja katso, kuinka paljon sinne alkaa koko ajan tulee enemmän ja enemmän ja enemmän videosisältöä. Joo. Okei, sitten puhutaan vähän siitä haastattelutilanteesta, kun haastatellaan. Niin sä voit kuvata esimerkiksi yhdellä kameralla. Silloin kun sä kuvaat yhdellä kameralla, niin kamera on tässä. Haastattelija on tässä. Ja haastateltava on suurin piirtein tässä, ja sitten sulla on muutama valo siellä etuvalo ja pari takavaloa ja tällä tavalla. Tai sitten sulla on auringonvalo. Ulkona kuvaaminen on kaikkein parasta, mutta siinä pitää vaan katsoa, ettei tuule, koska se tarttuu siihen mikrofoniin. Näin. Sitten jos sä kuvaat kahdella kameralla, niin sä kuvaat sillä tavalla, että sulla on yksi ehkä kuvaa haastattelijaa ja yksi kuvaa sitten haastateltavaa tällä tavalla, että sulla on niin kuin 2 kameraa. Näin. Valotuksesta, kaksi asiaa on niin kuin tärkeää, valotus ja ääni. Ja jos jommasta kummasta pitää tinkiä, niin tingin valotuksesta. Mutta äänestä älä koskaan, koska hyvät mikrofonit on niin kuin parhaita. Tänä päivänä niin kuin iPhone 7 niin kuin ihan loistava kamera tehdä haastattelu. Jos kuvat 3 kameralla, niin sitten tietysti 3 kameran kuvaus. Ja sitten edittivaiheessa voi ottaa huomioon sillä tavalla, editoida niitä. Ja tästä materiaalista sitten kannattaisi ehkä kirjoittaa se blogikirjoitus. Eikö niin? Että sä sen asiakashaastattelun vedät sitten blogikirjoitukseksi myös. Semmoinen on mielenkiintoinen asia, että kun sä ajat sen YouTubeen tai teet videon, niin laita siihen teksti. Eli tekstitys. Videoista suurin osa katsotaan ilman ääntä. Se on hassua. Mutta näin se vaan on. Eli me katsotaan videoita ilman ääntä. Ja sitten nuo sosiaaliset mediat, YouTube, ne aloittaa pyörittää ne videot. Ja siellä ei ole ääntä. Jos sulla on tekstitys, niin sä voit välittää samalla sitä sisältöä. YouTubessa on loistava tekstitystyökalu, että sä voit kirjoittaa sen. Jos sulla on ulkolaista yleisöä, tai siis eri kielellä puhuvaa yleisöä, niin voit puhua yhdellä kielellä, sä voit tekstittää 2-3 kielellä. Ja loistavia mahdollisuuksia siihen tekstitykseen. Ihmiset katsoo kyllä sen tekstityksen. Niinhän säkin katsot elokuvia tekstitykset päällä. Niin katsoo moni muukin. No joo, mutta tekstitykset on semmoinen hyvä. Sitten yksi semmoinen asia, mitä kannattaisi muistaa, on pitää kysymykset selkeänä ja avoimina. Eli yksinkertaisia kysymyksiä, jotka on avoimia, jotta sä saat selkeitä vastauksia. Ja pistät sen asiakkaan puhumaan, se on se oleellinen asia siinä hommassa. Ja sitten se, että kyllä se tänä päivänä on ehkä semmoinen, että pidä ne haastattelut rentona ja keskustelevana. Eli semmoinen jäykkä pönötys, niin kuka semmoista jaksaa katsoa? Jossain tapauksissa on tosi tärkeä, se riippuu sun liiketoiminnasta, että jos sä oot niin kuin lääketieteen kanssa tekemisissä ja on niin kuin kauhean suuri kirurginen operaatio, josta sä teet keissi, niin kyllä siinä ehkä kannattaisi paljon naureskella kannata. Tai jos puhut ydinjätteiden säilyttämisestä, joo, niin siinä ei kannata naureskella. Tai juridiset asiat saattaa olla semmoisia, että siinä kannattaa pitää niin kuin vakavaa. Mutta tommoinen yleinen niin kuin tekeminen, että se on rento ja se on keskusteleva. Se aihe on nimittäin paljon tärkeämpi. Sitten se, että jos et sä saa vastauksia kunnolla irti, niin pitäisi tarkentaa aina, että mitä sä tarkoitat tuolla. Muista, että sitten kun sä kuvaat sitä ja leikkaat, niin tai kun sä kuvaat sitä, niin sä voit aina leikata semmoisia stifluja pois ja leikkauspöydällä tehdä siitä hyvän keissi. Sitten se, että mitä olisi hyvä pitää mielessä koko ajan siinä tekemisessä, on sosiaalinen media. Eli pitäisi hakea twiittejä, lainauksia, one-linereita, tämän tyyppisiä asioita, jotta niistä saadaan sitten quoteja, twiittejä, niitä on hyvä jakaa, saadaan nostoja siihen keissiin.
saadaan. Ihmiset muistaa yhden lauseen, 1-2 lausetta niistä. Ja sitten se, että jos me saadaan niistä mielenkiintoinen juttu, niin sieltähän voi tulla ihan hauskoja hommia. Okei, puhutaan sitten vähän tuosta keissin rakenteesta, että mitä se kannattaa rakentaa. Ja ensimmäinen asia on siinä, että siellä pitäisi olla niinku yhteenveto, joka olisi halussa. Tätä tehtiin, tämä oli ongelma, tätä saavutettiin, niin että se houkuttelisi myös vähän lukemaan sitten lisää. Sitten on kuvaus asiakkaasta, eli minkä tyyppisestä asiakkaasta on kysymys. Sitten on se asiakkaan haasteet. Sitten on ratkaisu, mitä tehtiin. Sitten on tulokset, visualisoi, konkretisoi. Eli mitä visuaalisempi, konkreettisempi kuva muistetaan paremmin kuin teksti. Tehdään nostoja, ja sitten siellä pitäisi olla aina mukana tämmöinen CTA, eli call to action, joku kehote tehdä jotakin. Tee jotakin, kun sä oot lukenut. Lataa jotain matskua, ota yhteyttä myyntiin, tilaa itsellesi, tilaa demo, sign up. Lataa takuehdot, lataa prosessikuvaus, jotain tämän tyyppistä asiaa, joka on nimenomaan siellä bottom of funnelissa, eli siinä kohdassa, kun se asiakas tietää, että jes, mä haluan valita teidät. Ei ole nimittäin mitään järkeä antaa ihmisen lukea jotain ilman kehotetta tehdä jotakin, koska se menee hukkaan se koko aika ja kaiken näköistä. Joo, mä tiedän sitten brändiarvoja ja kaiken näköiset tunnettuudet ja kaikki tämmöiset, ne on ihan kivoja juttuja, mutta might as well niin kuin kehottaa sitä ihmistä tekemään jotakin siinä tilanteessa, kun hän on. Esimerkiksi siinä on meidän lainaus nyt, joka on meidän keissinä tuolta HubSpotilta, niin joku tämän tyyppinen. Kun se on isolla, sitä voi näyttää, siitä voidaan, niin kuin, sitä voidaan niin kuin viedä erilaisiin paikkoihin ja tällä tavalla. Eli quotit ja lainaukset toimii tosi hyvin. Sitten on semmoinen kuvio, että missä kaikkialla näitä voitaisiin hyödyntää. Mitkä on semmoisia käyttötarkoituksia, missä näitä asiakaskeissejä voisi hyödyntää. On se, että kun sä haluat asiakkaan huomioon, sosiaalisessa mediassa, se on ihan hyvä paikka. Sulla on se, tiedät, että joku päätöksentekoprosessi on menossa jossain vaiheessa, haluat huomioon, voit lähettää sen sähköpostilla, mitä tahansa. Eikö näin? Sitten kun sä haluat näyttää sun palveluntuotteen arvon jollekin ihmiselle, että tällaisia tuloksia saadaan, niin se on parempi, että sä kerrot sen keissin kautta, oikein tilanteen kautta, että se ihminen, sen takia on tosi tärkeää miettiä ne kohderyhmät ja ketä kutsutaan, just nämä ensikertalaiset toimialat, tämän tyyppiset, jotta sä pystyisit sitten näyttämään sen sun tuotteen palvelun arvon oikeassa kontekstissa, koska se konteksti on tässä se juttu. Se on se homma. Eli sun pitäisi oikea viesti oikeaan aikaan, oikealle ihmiselle oikealla tavalla. Nämä 4 asiaa. Oikea viesti oikealla tavalla oikealle ihmiselle, eikö näin? Jes, hyvä. Siinä on tämä. Okei, kun haluat erilaistaa itsesi muista, kun sä haluat näyttää, että maailma on täynnä nimittäin geneerisiä asioita, siis yleisiä. Suomihan on tämmöinen geneerikkojen niin kuin valtakunta. Meitä on 5 miljoonaa ihmisiä, me halutaan kaikki olla samanlaisia, me on vähän pakkokin, kun nämä markkinat muuten pirstaloituu niin pieneksi, että ei sillä kukaan elä sillä liiketoiminnalla. Mutta jos sä haluat erilaistaa itsesi muista, niin nämä keissit on hyviä, kun sä asemoit sen oikeaan kontekstiin. Kun sä haluat minimoida asiakkaan riskin, monta kertaa meidän asiakkaat pelkää sitä päätöstä, ne pelkää tehdä sen vaiheen, ne tarvii siihen vähän tuuppausta, niin case-referenssit voi olla hyvä tapa sitten auttaa asiakasta minimoimaan ja mieltämään, että hei, tämä ratkaisu saattaa olla tosi hyvä. Kun sä haluat nopeuttaa sitä sun asiakkaan päätöstä, eikö näin, niin sä voit, puhutaan kohta vähän lead nurturingista ja miten sä voit käyttää niitä case-referenssejä siellä hyväksi. Yes. Kun sä haluat nostaa yrityksen mainetta toimialaksi kärkiyrityksenä, ajatusjohtajana, tämän tyyppisillä asioilla, niin tämä on ehkä semmoinen ihan hyvä juttu. No sitten verkkosivut on loistava. Meidän verkkosivuilla on Document House, Nordcloud, Elomatic caseit esimerkiksi, sosiaalisessa mediassa on pari muutakin. Näin. Blogissa sä voit tehdä blogikirjoituksen niin kuin aiheesta, sä voit jakaa sitä sosiaalisessa mediassa. Tämmöinen keissi. Sä voit jopa ympätä sen tarjoukseen. Tuossa on kuva meidän tarjouksesta. Että siellä on tarjoukseen upotettu. Me käytetään semmoista kuin Pandadoc-tarjouksen tekemisessä. Siis ei mitään Wordia eikä mitään tämän tyyppistä, vaan tehdään sitten tarjouksesta semmoinen interaktiivinen, että se sisältää keissivideoita ja näin. Ja sä saat tietysti printattua sen myös paperille, jos haluat. Sä saat tehtyä siitä. Niin siellä on 3 tai 4 keissiä siellä tarjouksessa upotettuna valmiiksi.
miksi. Jotta meidän ei tarvitse niin kuin kysyä, tai me valmistaudutaan siihen, että kun se asiakas kysyy jossain vaiheessa, että no onko teillä mitään referenssejä, kenen kanssa te olette tehnyt, niin ne on suoraan siihen niin kuin materiaalisia, eli sitä ei tarvitse esittää, se voi itse tutustua, itse tehdä. Muista, että 90 ihmisestä tekee vertailua koko ajan ennen kuin ne tekee sen ostopäätöksen. Sä voit lähettää sen keissin sähköpostilla sun kohdeyleisölle, sä voit jakaa myynnille, se myynti voi jakaa, sitten sä voit liittää vaikka sen osaksi sähköpostin allekirjoitusta. Siinä on mun sähköpostin allekirjoitus ja siellä on keissi mukana. Eli luen, miten Elomatic sai myyntiin vauhtia. Tuossa mennään suoraan videoon, keissiin ja näin päin pois. Okei, sitten kun sulla on paljon niitä keissejä, niin silloin on hyvä rakentaa tämmöinen kuvio kuin lead nurturing-prosessi. Ja nyt mä muistutan taas tätä meidän prosessia, eli meillä on top of funnel sisältö, jonka tehtävä on tuoda porukkaa sivustolle. Sitten meillä on middle of funnel sisältö, jonka tehtävä on konvertoida. Sitten meillä on tämä bottom of funnel sisältö, joka auttaa ostamaan sut, joka auttaa tekemään päätöksen ja tukemaan siinä päätöksenteossa. Eikö näin? No niin, sitten. Kun rakennetaan lead nurturing, leadin lämmittelyprosessi tai miksi sitä halutaan suomeksi tehdä, niin se yleensä tapahtuu tuossa kohti tässä middle of funnel ja bottom of funnelin välissä. Siis mä oon ladannut jotakin ja sen jälkeen mulle alkaa tulla sitten myöhäisen vaiheen sisältöä. Se voi olla yksi tapa. Helppo niin kuin käsittää. Mä luen jonkun blogin, mä huomaan jossain sosiaalisessa mediassa hakutuloksessa jonkun, tuun sivustolle, siellä on se CTA, mistä puhuttiin, konversiopiste, PAMS, mä tuun yrityksen tietoisuuteen, ja näin, ja sen jälkeen markkinoinnin automaatio esimerkiksi laukaisee sitten tämmöisen lead nurturing-prosessin tämän bottom of funnelissa. Ja sitten ensimmäinen asia on se, että sä suunnittelet sen ensin visuaalisesti sen asian. Mitä sä haluat sen konversion jälkeen tapahtumaan? Ihminen soittaa sinne, se kvalifioidaan jotain tämän tyyppistä ja sen jälkeen se laukaisee sen että ensimmäinen vaihe 1, ensimmäinen vaihe 2, 3, 4 ja 5. Ja sitten sulla on se tavoite mielessä, mitä sä haluat saavuttaa. Vaiheessa 1 voi olla kiitos siitä, että sä oot käynyt lataamassa, mielipidekysely, myynnin yhteystiedot. Vaiheessa 2 voi olla referenssikeissi, myynnin yhteystiedot. Vaiheessa 3 voi olla joku tuotekuvaus, myynnin yhteystiedot, referenssikeissi, quote, eikö niin, vaiheessa 4, vaiheessa 5. Eli sä suunnittelet sen niin kuin ensimmäisessä vaiheessa. Ja sitten sen jälkeen luot tämmöisen niin kuin älykkään listan, teet listan, tai päätit, että kenelle nämä tulee. Ei ollenkaan ole järkevää kaikille, jos ei ole potentiaalinen asiakas, niin eipä sille kannata niitä keissejä myöskään lähetellä. Vaan sä määrittelet, että tuossa nyt on meillä esimerkiksi 13.10. pidetyn webinaarin osallistujat on nyt yksi tämmöinen lista ihmisiä, jolleka laukastiin sitten tietynlainen niin kuin juttu. Ja sitten se ohjelmoidaan se workflow sinne automaatiojärjestelmään, jolloin esimerkiksi tulee 8 viikon lead nurturing putki, jossa on vaihe 1, 2, 3 tai mitä niitä vaiheita nyt sitten onkaan. Jos on muuten kysyttävä, niin laitat tuonne chattiboksiin, niin mä vastaan niihin kyssäreihin sitten. Mutta siis se, että oleellista on, että sä ensin piirrät sen paperille. Se on se mun pointti. Mitä sä haluat saada aikaiseksi? Ja pidät sen tavoitteen mielessä ja ennen kaikkea pidät sen asiakkaan mielessä. Kuka se on? On hirveän tärkeää, että sä oot profiloinut sen asiakkaan, että sä lähetät oikeaa viestiä oikealle ihmiselle oikealla tavalla oikeaan aikaan. Se konteksti on niin tärkeä juttu. Hirveän paljon näkee sitä, että koitetaan mennä sieltä, mistä aita on matali. No joo, laitetaan sinne joku keissi ja sitten soitetaan perään. Ja sitten ne tulokset ei välttämättä ole kauhean hyviä. Kun tämä tehdään hyvin ja oikein, niin se lyhentää todella paljon sitä myyntiprosessia, sitä prosessia, mitä myynti joutuu viettämään asiakkaiden kanssa. Mutta joo, tämmönen on tämä keissi. Meillä on käynnissä Inbound 2.0 verkkokurssi valmenna.fi. Osoitteesta löytyy ja sitten HubSpotin tekninen setup on 0 €, kun teet päätöksen tämän vuoden puolella. Eli näin päin pois. Teknisen setupin osalta niin mä laitan sulle matskua, mitä tulee. Anna webinaarista palautetta, ei muuta kuin lähde suunnittelemaan hyvin noita webinaarikeissejä, kun siis asiakaskeissejä vuodelle 2017. Mieti, että kuinka monta kappaletta sä haluat niitä tehdä, ja sitten sen jälkeen luot sen prosessin siihen tekemiselle, ja sitten vaan ei muuta kuin menoksi. Loisto homma, hei, hyvää joulukuun alkua, ja mennään takaisin töihin. Mun nimi on Jani Aaltonen, Sales Communications. Moi moi!